5, 4, 3, 2, 1. Ja mene. Ja pitkä vasen. Ja yli ja jatkusko se sieltä oikein tästä? Ja kääntyy lisää. Veto vasen. Ja yli ja ihan loivasti vasen. Ja vähän tiukempi vasen siitä kaiteiden väliin. Pyöreä on. Vedolla vaan hyvä. Ja täys yli. Ja loivana lähtee oikein ylös. Varmaan kiinnossa tultu. Joo, nyt. Ja oikeet. Ja vasenta perään. Siitä vaan ajamalla yli. Hyvä. Ja jatkuu ja oikeeta. Ja vedolla sinne. Hyvä. Ja vasen ja oikea heti perään. Älä ohi. Ja oikeeta. Ja vasenta. Ja vasen jatkuu. Kääntyy vähän lisää. Ja vasen ja oikea, älä ohi, jos siellä on estettä. Hyvä, ja huomio se vasen oikea. Huomio. Nätisti sinne vaan uralle. Hyvä ja oikeeta. Ja veto. Ja nööli ja vasen. Ja sit tulee se hyppy. Nyt on se hyppy, muista. Ja oikeeta. Jatkuu oikea alas. Ja suoraan ja vasen ylös. Sitten vaan malttaa vähän. Ja yli. Ja vasen. Joo, siellä on kiukka. Ja vasen ja oikea perä. Ja vetoo. Hyvä. En osaa sanoa mihin menee. Suoraan. Ja oikea. Ja perää sieltä vasen. Nyt uraa vaan sit. Siitä veto. Uraa vaan sit. Ja vasen. Ja oikeeta. Ja vasen perään. Ja este. Kääntyy. Vedolla vaan sinne hyvä. Ja oikea. Heittää vähän siitä. Ja oikea alas. Ja kääntyy. Ja vasen pyöree. Kääntyy. Ja oikea. Ja veto. Ja nyt vaan vähän malttia ja vasenta pyöree. Ja oikea loivempi. Ja vasen loiva. Ja oikeeta. Ja Perkele! Ja vasen nyt maltilla vähän. Ja yli ja oikeeta. Ja vasen sieltä päästä. Tiukempi vasen siitä. Ja oikea perä. Ja kolmio. Ja vasenta. Ja jatkuu vasen. Sielläkin oli joku. Joo. Ja vasenta siitä ladolta. Eiks tää ollut tiukka? Kun aukee, niin veto. Ja sinne. Hyvä. Ja oikeeta. Ja vasen perään. Ja oikee. Ja vasen. Ja oikee. Ja jatkuu oikee. Ja jatkuu oikee. Ja vasenta. Kääntyyks vähän enemmän? En tiedä. Vähän. Ja oikeeta. Ja vasenta samanmoista. Vähän tiukempi. Ja veto. Ja oikee perään. Ja vasen sinne. Kai se siitä aika suoraan meni. Ja päästä oikein. Ja oikeeta. Muista sit hengitellä vähän. Ja oikee jatkuu ja vasen alas. Ja oikeeta. Ja isompaa vaan. Ja huomio, kiristyvä vasen ja kaikkea ryjää ulkona. Kirraava vasen. Tuliko siihen perään sit se oikein? Hyvä. Ja oikeeta. Ja täys. Hyvä. Se tuli hyvin.
Luulisi, että riittää.